se alkoi silloin vuonna 14 se, ja minä silloin rekan kopissa istuin ja työkaverille sanoin, että kun rinnasta tähän nipisti jonnin verran. Ja siitä pikkuhiljaa alkoi niin kuin tulla semmoista, että vähän tuntui niin kuin teki rasittavampaa työtä, niin aina sitten aina huippas vähän sen. Ja kyssille mä niin sitten, ja siellähän se totesivat sitten, että mulla on infarkti ollut. Ilmeisesti silloin 14. tammikuussa se infarkti ollut, ja tekivät pallolainukset sitten. 3 kertaa on tehty niitä, ja reilu 3 vuotta kuntoutustuella oli se, että mä sitten tämä Ilmarisen kuntoutustuella, ja Ilmarinen sitten kyseli, että lähdenkö tänne Vetrialle Iisalammen työkokeilukuntoutukseen, liikunnallisen pilottikokeiluun, että ilman muuta lähden. Että ja hyvin äkkiä tuli, oikeastaan ensimmäisenä päivänä, kun minä tähän kuntoutushommaan tulin käymään, niin tuli jo, että okei, että nyt minä olen oikeassa paikassa, että tieltä minä saan neuvoja tähän tulevaan elämääni tämän sairauden kanssa. Fysioterapeuttiin kanssa siellä suunniteltiin tätä kuntosalitoimintaa. Ja se etäyhteys siitä hyvä siinä, että siinä pystyy, niin ne pystyy sitten viikoittain tutkimaan ja vaikka päivittäin katsomaan minun liikunnan, ja sitten pystyvät rajoittamaan sitä, soittivat sitten jälkeen, että hetkinen, että nyt top vähän se, että kevennetään vähän sitä tahtia. Ja kyllä se on niin kuin parantanut huomattavasti sitä, niin kuin sitä, että pystyy tekemään ne kotihommat niin sanotusti. Ja itselleen enemmän semmoista niin kuin mielenrauhaa siihen omaan toimintaan ja hirmu hyviä neuvoja siihen liikuntaan ja siihen pärjäämiseen elämässä eteenpäin.